Morjesta taas sinne ruudun taakse ja minun nimeni on Aapo. Ja tänään minä näytän teille miten ladataan Minecrafti. Eli avaakaa teidän Google Chrome vai mitä käytätte, aika sama. Sitten kirjoittakaa Google-hakkuun FileCrop. Ja ottakaa sieltä se ensimmäinen linkki. Sitten kun olette avanneet FileCropin, kirjoittakaa hakkuun Minecraft SP. Eli tällä tavalla samalla lailla kuin minä, muuten tämä ei onnistu. Eli isolla M ja SP. Ja search file. Sitten täältä te etitte Minecraft SP Launcher Phoenix Squad. Niin sen etitte. Otatte sen siitä. Sitten kopioikaa tämä Mediafire-linkki. Minä käytän CTRL. Se noin kopioitiin. Nyt menkää tälle nettisivulle. Eli sinne. Ja sieltä te sitten lataatte. Täällä download. Kun painatte, niin sitten se nuoli näyttää, että mihin se lähtee. Eli noin. Sitten voitte tallentaa sen missä tahotte ja joo. Eli noin se Minecrafti ladataan ilmoitteeksi. Ja kiitos kun tulitte katsomaan. Jos piditte, niin painakaa sitä subinappia. Niin ja joo, morjens.